Veksi Salmi, katsojat tuntevat sinut parhaiten laulun tekijänä, mutta... Mistä tiedät, että ne yleensä tuntevat minut? Mä luulen, että he tuntevat ainakin vanhemmat katsojat. Hyvä. Mutta tänään olen kutsunut sinut tänne kirjailijana. Nimittäin sinun neljäs kirjasi, toinen romaanisi, Siniset mokkakengät, ilmestyy ensi viikolla. Ja se kertoo kahdesta kaverista. Aika on 60-luku. Ja nämä kaverit kasvavat miehiksi Saksassa. Toinen päähenkilö on nimeltään Hamppari, ja hän käyttää taiteilijan nimeä Irvin Goodman. Onko Siniset mokkakengät romaani vai muistelmateos? Kyllä se mun mielestäni on romaani, koska se on tehty romaanimuotoon. Siinä on, se perustuu tositapahtumiin, se on oma elämäkerrallinen romaani. No vaikka kysymyksessä siis on romaani, niin Siniset mokkakengät, kaikki tajuavat, mistä siinä on kysymys. Miksi valitsit romaanimuodon? Ensinnäkin muisteliminen on mun mielestä typerää, se kuuluu vanhuuteen, mä olen vielä vireä, nuori mies. Toisekseen romaani antaa paljon vapaammat kädet, käyttää muun muassa repliikkejä, ja kukaan ei voi muistaa yli 30 vuoden takaisia sananvaihtoja sanasta sanaan. En pitänyt päiväkirjaa, enkä tule koskaan pitämään. Niin kuin mainitsit, olet nuori mies, täytit viime vuonna 50 vuotta, ja tänä vuonna ilmestyy 51. Viime vuonna täytit 50. Jyrki Hämäläinen, yhteinen ystävämme, täytti myös 50 vuotta viime vuonna, ja häneltäkin ilmestyy kirja. Onko tämä 50 nyt joku tämmöinen merkkipaalu, jonka jälkeen miehet rupeavat kirjoittelemaan? En tiedä, onko se mitään muuta, mutta sen verran tietysti, vaikka onkin vireä, niin ikä painaa, että harvemmin jaksaa nostaa peppua tuolista. Ja koska ei ole muuta tekemistä, niin käyttää käsiään kirjoittamiseen. Olitteko Jyrki kanssa tietoisia näistä projekteista vai? Sitten vasta kun molemmat oli jo tehneet. Joo, se ei ollut mikään tämmöinen yhteinen, ei, 50-vuotiskerhon yhteinen päätös. Että ei, sitä paitsi sinähän olet enemmän hänen kerhonsa ja sen tähän käytte jossakin salilla nojaamassa hiekkasäkkiin. Mä en jaksa semmoista tehdä. Minä esitän täällä kysymykset. Minä esitän täällä kysymykset, sinä vastaukset. No niin. Irvin Goodman täyttäisi ensi viikolla 50 vuotta, eli kun kirjasi ilmestyy juuri sopivasti Irvinin syntymäpäiväksi, niin se on tietenkin järjestetty juttu. Mutta onko tämän kirjan valmistuminen juuri nyt täksi vuodeksi sattuma siinä mielessä, että miksi kirjoitit sen nyt, miksi et 5 vuotta sitten tai 5 vuoden kuluttua? Joo, no mä olin suunnitellut sen kirjoittaa jo 2 vuotta sitten. Ja mä olin sopinut jo kustantajan kanssa, että tämmöinen kirja tulee, mutta kun sattui tämä ikävä välikohtaus, vai miksi sen sanoisi, erään päähenkilön poistuminen elämän näyttämöltä, niin mä en voinut kirjoittaa sitä silloin. Ja se vaati 2 vuotta kypsyttelyä, että olin siihen valmis muistelemaan niitä asioita. Tämä Siniset mokkakengät kertoo kavereista, jotka olivat noin parikymppisiä, nuorukaisia jopa, ja me löysimme kuvamateriaalia arkistosta, joka kertoo suunnilleen samanikäisistä kavereista, mistä sinun kirjasikin. Eli tässä katkelma Hampparista ja Emilistä. Hammarperin omistaman Hattulankunnan Mierolan kylässä sijaitsevan Ryysyranta-nimisen tilan rekisteröinyt 10 ylös 47 ulos mitatuksi. 153 500. Kai nyt kaikki on kuulleet siellä takanakin, että 153 500 on tarjottu. 153 500. Siis ensimmäinen, toinen ja 153 500. Kolmas kerta. Pankin johtajalta loppui varmaan valta, tai rahat jäi hopealle kumminkin. Jatkui kilpareilu, vasarakin heilu, ja rahamiehet huutelivat rohkeimmin. Mä haluan toteuttaa itseäni kuin pelkästään. Mä olen se, mikä mä olen, ja
sillä sivulla. Niin, mä olen siinä mielessä huoleton, että mä en ajattele esimerkiksi, mitä nyt tapahtuu tunnin kuluttua. Mm. Et ehkä se on sitten sitä huolettomuutta, mutta mä en niin kuin kuitenkaan halua ajatella, mitä on huomenna. Olet omistanut koko kirjan sille ajalle, jonka sinä ja Ervin vietitte Saksassa alle armeija-ikäisinä. Oliko tuolla ajalla todella niin suuri merkitys näihin kaikkiin tapahtumiin, että se yhä vieläkin niin kuin on kirjan arvoinen asia? Mä epäilen, että Irviniä tuossa muodossa ei olisi koskaan syntynyt. Hän olisi voinut olla jonkunlainen kapakkalaulaja, niin kuin hän tietysti oli myöhemminkin, mutta laulanut ihan erilaisia lauluja. Ja mä en aikaa olisi kirjoittanut niitä lauluja, mitä mä kirjoitin ilman sitä, koska se oli oppikoulu. Me saatiin elää hyvin voimakasta kieltä, mistä te puhutte tässä aikaisemmin, käyttävien rekkakuskien kanssa. Ja ne laulun aiheet syntyy siellä, ensimmäisten laulujen aiheet. No, tämä kirja päättyy tilanteeseen, missä nuoret miehet päättävät palata takaisin Suomeen. Ja siinä on vähän tämmöinen uhomieli, että näytetään, pannaan Suomi sekaisin. Ja nuo kuvat ovat, jotka me tuossa katsoimme, noin 25 vuoden takaa. Te olitte noissa kuvissa uranne alkuvaiheessa. Ja kuitenkin tuossa te olitte lähteneet jo toteuttamaan sitä Saksassa syntynyttä unelmaa, olitte päässeet jo niin kuin vähän menestyksen makuun. Millaisia ajatuksia nämä kuvat nyt tuovat sinulle? Millaisia tulevaisuuden kuvitelmia teillä oli tuossa vaiheessa? Alkuunhan semmoinen vähän yli 20, jolloin Irvinin ura alkoi, niin ei pystynyt, tai levytysura, ei pystynyt oikeastaan kuvittelemaan tulevaisuutta paljon mitään. Eli pääasia oli vain saada levy ja päästä esille. Ja se tulevaisuus oli tuota, mitä Irvin sanoi, päivä kerrallaan. Millä mielellä mä katselin, niin huvittuneena ja haikeudella. Teidän ystävyytenne ja yhteistyönne Hampparin kanssa kesti 4 vuosikymmentä. Kun Irvin kuoli, niin mitä se merkitsi sulle itsellesi? Mä kuulin sen viestin suoraan Haminasta, jossa elvytyskeinot ei enää auttanut. Ensin tuli tyhjyys. Sitten ne 2 seuraavaa päivää meni semmoisessa radiosoittojen ja lehtisoittojen hulinassa, että mulla oli oikeastaan aikaa edes miettiä, mitä on tapahtunut. Sen jälkeen vasta alkoi oikeastaan semmoinen niin kuin suru ja hänen hautaan kantamisensa on mun elämäni raskaan keikka ollut toistaiseksi. Mä olen kantanut monia muitakin ihmisiä, jopa äitini, mutta se ei tuntunut yhtään raskaalta. Mä vein vanhan kärsivän ihmisen pois äitini kohdalla. Nyt mä vein osan elämääni. Irvinin ja sinun yhteistyöstä tuli suomalaisen kevyen musiikin historiaa ja tuossa tarinassa on kuitenkin synkkiä sävyjä. Kevyen musiikin raskasta historiaa. Niin, siinä on synkkiä sävyjä. Jos sä saisit elää tuon ajan uudelleen, niin mitä tekisit toisin? En juuri mitään. Tuskin tämmöinen kovapäinen ihminen osaa sen toisella tavalla elää. Samalla tavalla löysi päätään seinä. Ajatteletko sinä milloinkaan sitä, että mitä olisit mahdollisesti voinut tehdä, jotta asiat Irvinin kohdalla olisivat menneet toisella tavalla? On ne joskus pälkähtänyt päähän. Mä epäilen, että mä en olisi voinut tehdä enempää, mitä tein. 1,5 kuukautta ennen hänen kuolemaansa hoidin hänet sairaalaan ja hän lähti sieltä terveenä miehenä. Oli selvänä loppuelämänsä ja se, että sydän silloin pysähtyi, oli täysin yllätys kaikille. Ja se, että mä uskon tuohon elämään vähän syvemmin, että jokainen meistä elää oman elämänsä niin kuin elää. Tämä on tämmöistä oman kaun akanoiden polttamista tämä elämä itsestään. Että me voidaan tietysti mestaroida toistemme elämillä, mutta ei me syvemmin pystytä siihen vaikuttamaan. Voidaan me antaa 10 laastarin lappua. Veksi Salmi, sinä olet ollut mukana luomassa nyt tätä suomalaisen kevyen musiikin raskasta historiaa, kuten itse sanoit, mutta siihen historiaan on nyt jäänyt jotakin pysyvää. Olet kuitenkin menettänyt lopullisesti osan tuosta elämäntyöstäsi Irvinin myötä. Onko, Veksi, tämä sinun kirjasi tapa rahastaa vielä kerran vai onko se kunnianosoitus? Kuinka sä et noin häijyn kysymys on aikaiseksi? Mä en ikinä kuullut sen tämmöistä. Onko tämä jonkun muun tekemä kysymys? Saanko vastauksen? Ensinnäkin se kirja kertoo myös minun omasta elämästäni, ja vain typerys rahastaa omalla elämällä. Toisekseen, siinä oli vielä asiavirhe, viimeinen rahastus. Irvinillä on rahastettu 1000 kertoja hänen eläessään, ja tullaan rahastamaan vielä 10 000 kertoja. Mutta sen olen minä. Kiitoksia, Veksi, ja kiitoksia myöskin, Irvi. Musiikki ja muistot elävät edelleen. Heitäpä pienet
herjat siellä. Härmland, Riisiranta, siellä on kirppuja luteita täitä, seassa lapsia pellava päitä, itkua parkua jatkuvaa, olet maamme armahi Suomen. Satoa kantaa saa emäntä parka. No voi poista emäntä, ei silläkään kai niin hyvin mä. Ihanuuksien ihmemmä, minkä Jooseppi kylpää sen vaimo taas. Niitä on pirtissä Joosepin elämäntyö. Siinä yhdelle miehelle touhua riittää niin, mitkä on Pohjolan valoisa. John Lennonin kuoleman jälkeen Paul McCartney ei kyennyt oikeastaan puhumaan moneen vuoteen koko Beatles-yhtyeestä tai koko heidän yhteistyöstään. Onko susta, Veksi, vaikea puhua Edwinistä ja katsella näitä kuvia? Mulla kesti semmoisen vuoden, mitä Paul McCartney olisi ollut parempi olla hiljaa sen jälkeen kuin loppui elämänsä. Mutta kyllä mä sitten vuoden jälkeen olen pystynyt sitä kuuntelemaan, mutta kyllä mä olen vieläkin usein sydämessä ailahtaa ja tulee silmät kulmaan kyyneltippa, koska osa elämää on mennyt. Ja semmoinen elämä, joka musta oli hauska tehdä näitä lauluja. Ja vaikka mun eteeni kävelisi nyt nuori mies ja mä olisin varma, että tosta tulisi hänen uransa jatkaja, niin mä en tekisi hänen kanssaan niitä. Mä antaisin jonkun muun tehdä. Veksi, me siirrymme hiukan toisenlaiseen tunnelmiin. Nimittäin, tiedät sä, mitä mieltä ihmiset sinusta ovat? Mitä kansa ajattelee? No ajattelee? Ei ainakaan siisti. Assu. Tämä on pikku jäljä vauva. Vähän keetanen. Toi tuonne kylpymään. Siinä kansan mielipiteitä. Kiitoksia, Veksi Salmi. Kiitos, ole hyvä. Keräilyharrastus kuuluu jossain muodossa jokaisen ihmisen elämään. Joku kerää postimerkkejä.